Baltasarin teot ja tapahtumat tässä yleisesti on nyt saanut tässä viikon aikana vähän mielenkiintoista lisävaloa sinänsä. Tai no, lehdistö on ainakin päättänyt, että hei, tästähän voi revitellä hemmetisti ja saadaan myyntiä ja klikkejä. Hei, mäkin huomasin, että tuntuu olevan hemmetin suosittu sekin video sinänsä, vaikka joita asioita pidän tärkeämpänä kyllä kuin sen tyypin sekoilua. Mutta hieman rupesin katsomaan nyt tässä niitä otsikoita ja uutisia, mitä siinä nyt oli tapahtunut sinänsä. No, ainakin nyt, mitä nyt tämä tuorein oli, että kun nämä toimittajat, jotka paljasti tämän jutun, hyvä, että saivat sen selville, että tässä oli se, että ne vähän pelkäsivät, että mitä tästä nyt seuraa, pelkäsivät niiden uhrien puolesta ja niin poispäin. Että tähän, no, syytteiden mukaan, jos näin nyt on totta, voidaan todeta vielä syyttömäksi, ei kannata sinänsä, mutta odottaa hirmuisesti vielä, mutta voi olla, että tulee vähän epämiellyttäviä valo ja se tyyppi saa sitten tuomio sinänsä, mutta odotetaan ja nähdään. Mutta tässä on mielenkiintoista sinänsä se, että se onnistui pitämään näin pitkää tätä asiaa, mutta kai se on, jos se kuuluu teatterineuvoksia ja muita, hyvä esiintyjä tai näyttelijä, se voi peittää aika paljon asioita vai mitä. Tässähän oli siitä, että se ahdisteli ja manipuloi näitä nuoria tyttöjä teatterissaan sinänsä. Ja täällä oli, muistaakseni niitä otsikoita, että se katsoi haavoittuvaisessa asemassa olevia naisia. Tai nuoria naisia sinänsä. Voi olla taustalla, voi olla, no, surullisia yksinhuoltajuutta, kaikenlaisia perhe-elämäongelmia, psykologisia juttuja ja muita vastaavia tilanteita. Tällaiset ihmiset, jotka on haavoittuvaisia, ei ole isoa lähipiiriä, ystäviä, sukulaisia ja muita. Koska tällainen hyväksikäyttäjä, jos tämä pitää paikkansa, se saalistaa niitä heikkoja, koska se ei todellakaan halua, että joku kertoo jollekin, joka kertookin eteenpäin ja homma lähteekin sitten kunnolla leviämään. Se pyrkii löytämään ne haavoittuvaisessa asemassa olevat. Ja se, sitten manipuloi ne sillä tavalla, ettei ne kerro kenellekään. Tai niille ei ole ketään, jolle voisi kertoa tai joka uskoisi niitä jossain määrin. Tämä on aika pirullinen tapa tehdä, mutta tällä tavallahan, no, kato avaren luontodokumentti, niin huomaat laumasta erehtyneet yksilöt, niin ne on aika tiukalla jo tuolla luonnossa. Tässä tapauksessa hyvin karulla tavalla tässä ihmismaailmassa tapahtunut. Eli tässäkin on sillä on ollut tällä Baltasarilla joku avustaja tässä, no, nimen löytää jokainen, jos haluaa katsoa netistä. Ei nyt vielä tässä vaiheessa kai sit vielä julkista sitä, voi olla jotain samannimisiäkin ihmisiä, että ettei sotke. Mutta tämä on aika rajua sinänsä, että löytänyt auttajankin vielä tämä henkilö, joka tekee tällaista, no, hyväksikäyttäjä ihmiskauppaa. En tiedä, onko sitten muutakin, alkaako, no, paljon muitakin vähemmän mieltä ylentäviä asioita, joita se on tehnyt näille ihmisille. Toivottavasti nyt ei ole uhrielämää, ei ole tuhottu hemmetisti, ainakaan en ole ainakaan kuullut itsemurhaa tai jotain vakavia itsepammauttamistapauksia vielä, toivon mukaan ei ole tulekaan. Mutta tämä aiheuttaa kyllä hemmetisti vahinkoa ihmisille sinänsä. Ja vahingoista muutenkin, niin tämähän on, niin kuin, hänhän on puhuttu niin kuin tässä tätä kulttuurineuvos arvonimiä ja muuta. No, nyt se arvonimi otti hemmetinmoisen osuman, samoin kuin se on romaanikulttuuria ja monikulttuurisuutta edistävä. Joo, tämä ei ole kovinkaan hyvää mainosta. SDP:llehän mä sanoin jo viime kerralla, että niin, oli vähän huonoa mainosta tässä vaiheessa. Ja tässä vaiheessa kaikki poliitikot on tietenkin tuominnut hänet ja niin poispäin. Ja miksei, onhan nekin ihmisiä sinänsä. Ja tämän teot, jos nämä nyt on totta, niin on aika paskamaisia sinänsä. Mutta tässä on se, että onko poliitikot niin kuin käyttänyt, niin, hän on tällainen kulttuurineuvos, no, Arkon nimiä ja muita. Hei, käytetään tätä tyyppiä astilautana siinä, että nyt mä näytän, että tuen sitä ja muuta. Mä saan sillä ääniä ja muita, mä näytän, niin kuin, että mä tuen romaanikulttuuria, kulttuuritoimintaa ja muita vastaavaa. Tällä saa ääniä sinänsä. Ja sitten poliitikot ei ole niin kriittisiä sinänsä. Tässä vaiheessa nekin on ihmisiä ja voi erehtyä ihmisestä. Se olisi sitten paskamaista, jos ne oikeasti tietäisi, mitä se on tehnyt ja hyödyntisi. No, en nyt usko, että se nyt on sentään kyseessä, toivon mukaan. Mutta tässä vaiheessa niin kuin, poliitikot kai ajattelivat, että niin, hyödynnetään tätä tyyppiä, että saan itse mainosta ja niin poispäin. Ja se voi olla ihan tosissaankin, että ehkä romaanikulttuuria voisi, ja kulttuurineuvosta voisi muutenkin edistää ja niin poispäin. Mutta nyt tämän tapauksen jälkeen kaikki ne, jotka nimet yhdistetään siihen, niin
tähän tyyppiin, niin on vähän niin kuin ryvettynyt aika ikävästi. Joo. Ja puhumattakaan tuhosta, mitä se sai omalle yhteisölle ja niin pois. Aika paskamaista sinänsä. Ja nyt kaikkia kannattaisi oikeasti tarkistaa vähän tiheämmällä kammalla. Ehkä tämä aiheuttaa sen, että voitaisiin tällaisia ihmisiä, jotka pyrkii hyödyntämään tätä kulttuuri- ja monikulttuurisuusjuttua, mitä on nyt tehty niin paljon. Jos kulttuuritoimintaa halutaan tehdä, pitää katsoa kanssa, että ketkä sitä oikein saa. Tässähän oli juttu, että se on saanut tuhansia, tai jotkut puhuu, että miten siinä, että sen palkasta, kun tälle humanistiselle ammattikorkeakoululle myynnettiin joku melkein 200 000, 180 000 kai, että joku Baltasarin kehittää kulttuurivälisen kokemuspohjaisen pedagogiikan tutkimushankkeeseen, että ja melkoinen siivu meni sen tyypin ja sen avustajien taskuihin. Eikä tämä oli raha huijaus tai sellainen tilanne. Eli poliitikot ajattelivat, hei, mä hyödynnän tota, että mä saan ääniä. Baltasar hyödynti, hei, mä hyödynnän tota tyyppiä, että mä saan rahaa. Hei, molempia hyödyttävä sopimus sinänsä. Eipä varmaan veronmaksia ja sitten niitä ihmisiä, jotka joutuu sen uhreiksi paljon hyödyttämään. En mä nyt tiedä, onko tällä tyypillä nyt mitä muuta, että saiko se nyt niin kuin tai pedagogiikkaa ja esitystä, että muuta vastaavaa. Eli kuukausipalkka on 4 500 euroa sinänsä ollut saanut. No, rahalla voi houkutella ja niin poispäin. Kai se sitten näitä haavoittuvaisia naisia sitten pyrkii saamaan puolelle. Nyt ei vielä tiedetä, mitä hemmettiä se on tehnyt sinänsä. Ja tässä on myös huolestuttavaa se, että jotkut puhuu, että hän suojautui, että ihmiset ei uskaltanut tutkia tätä tarkemmin, koska ne pelkäs rasismisyytettä. Koska se on hemmetinmoinen leima oli, tai ainakin tässä yhdessä vaiheessa, en tiedä alkaako menettää sitä leiman voimakkuutta tässä vaiheessa. No, onkohan Hussojen niin kuin neljännestä äänestäjistä tai perussuomalaisten kannattajista rasisteiksi, joten se alkaa vähän menettää leimaansa, jos noin neljännes kansasta on sitä. Mutta tällaista leimaa käytettiin. Baltasarin tapauksessa ihmiset pelkästään jossain kritisoidut niin, syytetään rasismista. Hän on vähemmistöön kuuluva ja sä syytät siinä. Ja mä en tiedä, oliko nämä tytöt sitten, oliko ne valtaväestöön kuuluvia vai muuten jotkut huhut liikkuu. Mä en tiedä, luotanko, että toi itse ulkomailta romaaniasta naisia, en tiedä. En pystytä nyt niin hirmuisesti tässä vaiheessa, kunnes tiedetään oikeuden kirjoista, että mitä hemmettiä oikeasti tapahtuu ja uhrit luultavasti suojataan. Mutta ehkä selviää, oliko niitä osa ulkomaalaisia ja niin poispäin. Sehän on aika hauska tilanne siinä vaiheessa. Niin, hän meni ulkomaalaisia vähemmistöjä ja heikommissa asemia hyödynti. Niin, kyllä ne vähemmistötkin voi vähän hyödyntää toisiakin vähemmistöjä, jotka se katsoo alempiarvoiseksi. Joo. No, kumminkin. Tämä juttu, no, onneksi se nyt saatiin kiinni, mutta juttu osoitti siinä määrin. Poliitikot ajattelivat, hei, tuosta tyypistä voisi hyötyä. Ja ehkä osa ajatteli, että ehkä mä voisin jotain kulttuuria tukea ja niin poispäin. Baltasar hyödynti niitä, sai rahaa siitä vastaavaa. Ja sitten suojautui mahdollisesti sen oman romaanitaustansa ja muun vähemmistötaustansa taakse. Ja sitten, että jos sä arvostelet, että sä olet rasisti tai muita vastaan vastustat kulttuuritoimintaa ja niin poispäin. Joo. Eikö se aiheuttanut aika hemmetisti tuhoa tässä vaiheessa? Niin kuin. Ja oikeasti ehkä kannattaisi nyt tarkistaa huolellisesti läpi, mitä hemmettiä muuta se on ollut tehnyt. Löytyykö tällaisia tapauksia vähän lisääkin? Ainakin selvittää, kenelle hemmetissä sitä rahaa oikein annetaan. Eikö kannattaisi johonkin muuhunkin vähän järkevämpääkin kulttuuritoimintaa laittaa näitä asioita? Tässä kaikki. Jatko.